Mikä tämän syksyn kalustemallistoissa, joita me täällä Habitaarissakin nähdään, mikä niille on ominaista? No, tänä vuonna mun mielestä erityisen ominaista ja leimaantavaa näille meidänkin uutuusmalleille on se, että niissä on paljon erilaisia säädettäviä ominaisuuksia. Niitä pystyy räätälöimään ja tavallaan perinteiseen sohvaan ja istuimiin on tuotu monia lisäominaisuuksia tai sanotaan yllätyksiäkin jopa. Että on tällaisia, kuten tässä uutuusmallissa säädettävä selkänoja tai säädettävä käsinoja tai jopa sitten istuimen pehmeyksiin ja syvyyksiin pystytään hyvin pienillä konsteilla vaikuttamaan ja hyvin helposti. Kuinka tärkeää monipuolisuus on näissä kodin kalusteissa? Kyllä se vain on tärkeää, eli tänä päivänä entistä enemmän haetaan sitä yksilöllisyyttä ja se on toisaalta ymmärrettävää. Sohvakin on erittäin pitkäaikainen hankinta ja että se sitten palvelisi siellä kotona niin parhaalla mahdollisella tavalla sitä mukavuutta ja rentoutta, niin se on hyvä, että se on mahdollista säätää sitten asujan mukaan ja mielihalujen mukaan. Ekologisuudesta on tullut kauhean tärkeä asia monelle. Kuinka paljon kotimaisuus antaa lisäarvoa kalusteelle? No kyllä se monelle kuluttajalle on kuitenkin tärkeää, että on suomalainen yritys takana ja on Suomessa tehtyjä tuotteita ja tietysti se, että se on pitkäjänteistä, se ylipäätään se yrityksen työ, niin kyllä se vaikuttaa. Siellä se kotimaisuus tai ekologisuus eli ne ympäristöarvot on vain tänä päivänä entistä tärkeämpiä ja meillähän on olemassa ihan täysin tällainen ympäristöarvoihin perustuva luontomallisto. Ja lisäksi muun muassa tänä vuonna meille on nyt myönnetty sitten ympäristösertifikaatti ja tällainen laatusertifikaatti, joka omalta osaltaan kertoo siitä, että näihin asioihin panostetaan paljon. Teidäthän tunnetaan sohvista, mutta paljasta, mikä tämän sängyn salaisuus on? No, sängyn salaisuus on siinä, että tämä on verhoiltavissa samoilla materiaaleilla kuin meidän sohvat tai sitten lepotuolit. Eli kuitenkin tänä päivänä sitten monesti halutaan sisustaa kokonaisuuksia ja värimaailma on aika tärkeä. Ja tässä on lisäksi myös sitten tällaisia mukavuuselementtejä, eli selkänojasta saa säätää vähän korkeamman, jolloin siinä voi vaikka istua ja nojata sitten tähän päätyyn tai laittaa sen matalammaksi kääntämällä ja sitten se toimii vähän niin kuin tyynynä.